runissa oikeastaan niin... 7 tunnin runissa oikeastaan niin tarkkaa edes, että... Mä voin sanoa vaikka se alkamaan vähän etuajassa, niin ei varmasti mene väärin. Joo, pelin kannattaa vaihtaa. Ei ole varmaan ollut tällä pelillä näin paljon katsojia vähän aikaa, jos siellä on vielä joku yli 100. Noin. Nyt pitäisi olla. Se on vaan tuossa menussa näyttää tosiaan odota, kun se menee vähän yli. No, mennään tänne. Okei, se peli lähtee kohta käyntiin. Onko sä valmis siihen? Joo, valmiin. Okei. N, Y, T, nyt. Mikäs tää peli on? Tää on Team Hospital. Tää on oikein hyvä peli, jossa tehdään sairaala ja sitten hoidetaan potilaita mahdollisimman nopeasti. Tai ainakin mä yritän hoitaa mahdollisimman nopeasti. Tällainen Bullfrogin kehittämä peli vuodelta, mä en nyt muista mikä vuosi. Nää on tällaisia metatietoja, mitä olisi voinut tietenkin katsoa ennen runia, mutta... Ei niitä kukaan kuitenkaan muista. Ei. Ne voi katsoa porukka jostain Wikipediasta. Joo. Mä teen tässä sairaala-aikaa, sit mulla on aikaa enemmän puhua. Tää eka kenttä on aika tällainen helppo, jossa tehdään vaan perussairaala. Ja sitten voitetaan kenttää. Tässä ei tapahdu mitään ihmeellistä. Lähinnä tutoriali vissiin. Joo, tää on sellainen. Sinne sohva nätisti noin. Ihan hyvä se. Joo. Ei ne mitään muuta tarvitse kuin sohva. Ja ne tarvitsee myös lämpöpattereita. Niin laitetaan tähän keskelle lattia muutama. Ihan hyvä suunnittelu. Joo. Putkimiehet tykkää. Noin. Ja tää sairaala on käytännössä valmis. Laitetaan vielä, että jos ollaan 10% varma diagnoosista, niin hoidetaan. Saattaa kuolla joku, mutta sellaista sattuu. On hyvää palvelua. Jep. Niin siis kaikki pitää hoitaa. Vaikka ei olisikaan oikeata hoitoa. No siinä juotettiin tollanen punainen juoma. Mä en tiedä mitä se oli, mutta se hoiti se kuitenkin. Siitä tuli hurrausääni ja se tarkoittaa, että se ei kuollut. Joo, ja tässä kohtaa mä voin nojata taaksepäin ja toivoo, että tapahtuu 1/1000, että tää voittaa puoleen vuoteen, mutta todennäköisesti ei voita. Tosiaan tää kenttä voi voittaa, tai ylipäätään kaikki kentät voi voittaa 4 kertaa vuodessa, eli siis marraskuun, kesäkuun, syyskuun ja joulukuun jälkeen pystyy voittamaan. Ja nyt ei tapahtunut sitä. Meillä jäi 2 potilaasta win conditioni, joten me voitetaan 3/4 vuoteen, mikä on standardi tässä ekassa kentässä. Mikäli sikäli nyt tää ei ole hirveän pelattu speedruni, ole tämä Team Hospital, niin onko tässä sitten standardia olemassakaan, mutta näin mä ajattelisin, että tämä on standardi, että 3/4 vuoteen voittaa tämä eka kentä. Tää tyyppi vaatii palkankorotusta, mutta mä en anna sille mitään. Tai voisin mä myöntyä ihan läpällä, ei sille mitään merkitystä tässä, mä voin vaikka ottaa kädet pois hiireltä ja odottaa, että mä voitan tätä kentää. Tää runi ei oo tosiaan silleen niinku mikroomisessa hirveän vaikee. Tai todellakaan ei oo yhtään vaikee, mutta tää on enemmän tällainen endurance-runi, että tähän menee kuitenkin se toivottavasti alle 7 tuntia. Nyt tämän kuukauden lopussa, tää kuukausi kun loppuu, niin mä voitan. Niin endurancesta on kiinni ja sitten niissä myöhemmissä kentissä on vähän intensiivisempää, niin niissä kaikki rupee räjähtämään käsiin ja pitää silti pitää nopeus mahdollisimman nopeana. Siinä kuoli ensimmäinen tyyppi, se lensi taivaaseen. Jotkut joutuu helvettiin tai mä en tiedä, mutta siihen tulee manaa ja sitten siihen tulee laavaa lattia ja sitten se tippuu sinne.
No niin, ja mä voitin tää kentä. Ja sitten seuraava. Sieltä tulee jo eka tyyppi, mutta mun pitää eka palkata tohtori, että se osaa tulla tänne sairaalaan sisään jostain syystä. Koska jos sairaalassa ei yhtään tohtoria, sit sinne ei yleensä kannata mennä. Sit se on joku feikkisairaala. Ja toi, että sillä on tollanen kello siinä päällä, niin se tarkoittaa, että mulla ei vielä sitä huonetta tai henkilökuntaa, mitä se tarvitsee. Se oli... ei ollut toi. Sit se varmaan tarvitti psykologia, joo. Ja hyvin palkattiin se konsultti mun nenä edestä siinä, niin... Joo. Tosiaan niin... Tässä on eritaitoisia tohtoreita tietenkin. Niin mä pyrin palkkaamaan aina se kaikkein parhaimman, koska se juoksee nopeasti. Ja speedrunissa on hyvä olla nopeasti juoksevia tohtoreita. Luonnollisesti. Oli vähän liian iso. Ei vaan ei tullutkaan, tää oli just oikein kokoinen. Noin. Pitäkää chatti meidän hundakin hereillä. Jep. Ja Donate voi edelleen ja Kyllä. tässä on koko yö aikaa. Itsellä annan tämä. Onneksi meillä on tällainen sankari vetävässä tää meidän yön, kun itse ei pysty enää. Ja meillä tekniikka nukkuu yön, niin sitten jaksetaan. Jep. Että kiitoksia paljon tälle yökunnaajalle. Klappa Kiitos. chatti. Kiitos. Ja kiitos chatille, joka pysyy täällä vielä. Joo. Ja nyt kun ollaan toi uusi laite, jolla leikataan kieli irti, niin se on tutkittu, niin nyt voidaan laittaa kaikki drukkeihin. Niin ja mut puuttuu vielä tää aika kriittinen huone. Sen vois rakentaa. Se ei mene tohon. Ja nää vähän hermostuu. Kaikki henkilökunta hermostuu, jos niillä ei oo tällaista paikkaa, jossa on 1 000 000 sohvaa. Mutta jos niillä on se paikka, jossa on 1 000 000 sohvaa ja lämpöpatteri jokaisessa huoneessa, niin ne on hyvin tyytyväisiä, ei tarvitse sitä enempää. Mulla ei oo rahaa ton. On se nyt kumma, kun tää ei osaa diagnosoida noita oikein. Laitetaan konsultti sinne, niin se diagnosoi vähän paremmin. Kun sille tulee toi lamppu tohon pääpäälle, se tarkoittaa, että se löysi oikea diagnoosi. Ja nyt täältä leikataan kieli irti, sinne meni kieli. Ja nyt se on hoidettu hyvin. Ja täällä on tosiaan vähän likaa, niin mä palkkaan tällaisen vanhuksen haravoimaan tätä sairaalaa. Koska ne on kaikkein parhaita haravoijia. Paitsi se ei osannut haravoida tota törkkiä tuosta. Come on. Mä yritän osua noin, kiitos. Ja sit annetaan potkuu turhalle henkilökunnalle, koska ne maksaa rahaa. Ja sitten odotellaan, että tulee potilaita, että mä voin nostaa tuon yhden talon täältä näin. Sit mulla on riittävästi hospital-value ja sit kaikki mun win conditionit on todennäköisesti miitattu.
Tää on 1 vuoden ja 1 neljännesvuoden runi normaalisti, mutta tähän voi mennä myös 1 vuosi ja 2 neljännesosa vuotta, eli 1,5 vuotta. Laitetaan se konsultti kuitenkin sinne niin hoitamaan asioita. Tosiaan mä haluan, että konsultti hoitaa aina nämä diagnosointihommat, koska sit se menee kerralla oikein ja sitten jos siellä on joku normitohtori, niin se saattaa tehdä väärin diagnooseja ja sitten se ei ole hyvä asia. Okei, nyt on ensimmäinen vuosi kulunut. Laitetaan se taas diagnosoimaton. Ja nyt mä sain paljon rahaa tuosta vuoden vaihtumisessa. Siellä tulee kaiken maailman bonuksia siitä, että on tehnyt hommat hyvin. Tässä pelissä on tosiaan sellainen ikävä juttu, että okei, no nyt mulla vörtti on ihan riittävän hyvä. Mutta jos toi vörtti niin ei ole ihan pikkasen ylitte sen, mitä sen pitäisi olla, niin se ei jostain syystä voita sulle sitä peliä. Se on noin $1000, mitä se pitää olla ylitte. Se mitä toi väittää tuolla. Mä en tiedä, miksi se on sillä tavalla, mutta se on ikävä feature. Pitää aina olla tarkkana, että se on riittävästi ylitte. Ja tosiaan, katsotaan mikä meidän tilanne. 8 tyyppiä pitäisi hoitaa maaliskuun loppuun mennessä. Se on siinä ja tässä. Mä palkkaan vähän ylimääräistä henkilökuntaa hoitaa asioita. Jos se... Joo, otetaan tää patteri tosta pois, että tyypit liikkuu vähän paremmin. Noniin, Prey. Ei riittänyt. No, sitten tulee 1,5 vuoden toteutus, mikä ei ole sinänsä epänormaali, mutta... Joo, ei ollut lähelläkään. Mä en vaan viitti hirveästi liikkua oikeasti näissä valikoissa, koska aina kun sä vaihdat valikkoon, niin silloin siinä menee vajaa sekunti ylimääräistä aikaa. Se on kans asia, minkä mä huomasin vasta vähän aikaa sitten. Ja tosiaan tässä runissa ei ole olemassa oikeastaan niin kuin hirveästi niin kuin mitään, mistä mä voisin katsoa mallia tai tietää asioita, koska tätä hirveän moni ei runaa tätä peliä juuri. Niin mä oon oikeastaan keksinyt kaikki stratit tähän peliin itse. Melkein kaikki. Ja mä oon kans tutkinut silleen tää pelijuttu, niin... Esimerkiksi tää taukohuonejuttu mä tutkin sillä tavalla, että mä tein 2 taukohuonetta, jossa toisessa on pelkästään sohvia ja toisessa on kaikkea muuta härpäkettä. Totesin, että ne muut härpäkkeet oikeastaan hidastaa se taukohuoneen nopeutta. Että nämä tyypit tulee tyytyväisemmäksi hitaampaan, niin jos siellä on kaikkea muuta härpäkettä, mistä ei tykkää, niin... No niin, nyt tämän kuukauden lopussa niin pitäisi tulla voittokirja. Noin, sieltä tulee. Ai saakeli, toi on pahas paikka. Niin ja sit siinä on se bodyblokkato reseptionisti. Noin. Ja sit sen pitää laittaa vielä tällainen tohtori. Noin, nyt mulla on 2 kirurgia, niin mä pystyn tekemään leikkaussalin, koska leikkaussali vaatii 2 kirurgia. Sitten vois vielä yrittää osua siihen OK-nappulaan, niin se olisi hyvä. Nää tarvitsee lisää diagnoosihuoneita, niin mä teen niille sellaisen. Tosiaan tää on vähän kömpelöä tosiaan tää hiiren käyttäminen tässä pelissä, niin mä näytän paljon kömpelömmältä kuin mitä mä oikeesti oonkaan tässä. Helposti. Sitten mä haluan ottaa tämän kaverin täältä. En mä toki väitä, että mä olisin mikään microgod. Kaikki kureen.
Nää on 1 000 000 tyyppiä. Kaikki haluu heti leikkaussaliin. Ei mulla voi olla edes tässä kohtaa vielä leikkaussaliin. Tähän menee täydellinen paikka, niin mä saan nää jutut. Näin. Ja nyt se ovi on tässä täydellisessä linjassa käytävän kanssa, niin menetetään mahdollisimman vähän frameja. Sitten tehdään tällainen paikka, jossa puukotaan ihmisten päät. Sitten tehdään tällainen paikka, jossa leikataan niiden kielet irti. Noin huomaat, siinä puhjottiin yhden ihmisen pää. Ja se on tyytyväinen, koska sillä oli liian iso pää. Se piti puhkoa. Mulle tuli sellainen fiilis, että mä oon unohtanut palkata hoitajan. Jep. No. Ei ihan hirveän optimaalista kyllä. Todennäköisesti Rake kuittas muutama patientti siitä hyvästä. Ja nyt tosiaan tulee helikopterityyppejä, jotka haluu hoitoa, niin mä hyväksyn se. Ne tulee tänne. Tarvitaan vähän lisää sänkyjä, koska nämä kaikki tyypit, jotka menee leikkaussaliin, itse asiassa tehdään tää, eikö? Koska mä sain sen leikkaussalin, niin mä en tarvitse sieltä, tulisi vielä tietokoneen keksiminen, mutta mä en tarvitse tietokone tässä. Mitä mä olin sanomassa leikkaussalista? Ei enää voi muistaa. Ja tosiaan tätä sermiä mä en halua laittaa kiinni tohon oveen, koska muuten ne tyypit, ne kirurgit jää bugaamaan siihen ja sitten tää peli saattaa kaatua. Tässä on paljon tällaisia kivoja glitchejä tässä pelissä, niin se on yksi niistä. Noniin. Ja nyt täällä suoritetaan kirurginen operaatio. Ja tänne muuten kannattaa laittaa patteri, koska muuten näitä kirurgeja rupeaa vituttaa. Ja jos kirurgeja vituttaa, ja ne pyytää palkankorotusta, ja saattaa pyytää sellaista 400 tai 500 dollaria palkankorotusta kuukaudessa. Referenssiä niiden palkka olisi normaalisti jotain 400, niin ne pyytää käytännössä kaksinkertaista palkkaa, ja sitten kuitenkin nämä kirurgit on hyvä olla olemassa. Ja tässä on sellainen mekaniikka, joka mä löysin vähän aika sitten, että nämä kirurgit kannattaa potkia aina tältä leikkaussalista aina kun mahdollista. Sitä varten, että silloin kun kuukausi vaihtuu, niin niiden tää tyytyväisyys laskee, jos ne on tuolla leikkaussalissa, ja sitten ne vaatii sitä palkankorotusta, joka on ihan helvetin iso. Mä tarvitsen lisää tohtoreita. Tää vaikuttaa fiksulta kaverilta, sillä on sellainen lamppu tossa noin. Se tarkoittaa, että se on tutkijajäbä. Ja siinä mä tarvitsen... Mitä helvettiä äsken tapahtui? Miten tää kasvo... Kun mä olin tässä valikossa, miten se kasvoi tonnilla? Never seen that before. Sit mä halusin nostaa... No, mulla ei vielä varaa. Ja sit tosiaan välillä kun mä vaihtelen näissä valikoissa, niin tämä kaveri täällä rupee spämmäämään sen viesteillä. Koska se oli hiljaa tossa äsken vähän aikaa. Se on vähän kova ääninen. Mut sit mä saan sen hiljaiseksi sillä, että mä vaihdan valikkoa. Mut mä edelleenkään halua vaihtaa valikoita, koska siinä menee aikaa aina. Ja tosiaan... Noin. Mä saan todennäköisesti isomman bonuksen siitä, että mulla on... Menkää pois sieltä leikkaussalista. Jes, kiitos, hyvä. Noin, kuukausi vaihtuu. Niin nyt niiden tyytyväisyys ei laske tästä hyvästä. Mä olin sanomassa taas jotain, mutta mun ajatus katkes. Mihin nää kaikki... mä tarvitsen lisää hoitsuja. Tää kaveri oli just tulossa sieltä. Tosiaan se saa lähteä pois täältä. Saa lähteä pois wardista. Eli tästä paikasta, missä on sänkyjä, niin vaikka siellä nukkuisikin joku. Koska ei se tarvitse niitä vahtia oikeesti. Mut se ei lähde sieltä aina pois, vaikka sitä tarvittais muissa huoneissa. Onks mulla nyt kaikki... Joo, mulla on value. Sit mä tarvitsen vielä 30 hoitoa lisää.
Ja tässä justiinsa, no niin, tässä on se vaatii isoa palkankorotusta ja mä taidan maksaa tällä kertaa, koska tässä ei ole hirveästi jäljellä. Toki mä löydän täältä kirurgin, niin mä heitän sille potkut, mutta myöhemmissä kentissä ei pysty palkkaamaan kirurgeja, niitä ei löydy niin paljon. Aha. Tää kaveri vaatii kaas tätä palkankorotusta. Se sai potkut. Tosiaan mä annan sille se palkankorotuksen ja sen jälkeen mä vasta katon, että onks mulla olemassa täältä näin, että pystyn palkkaamaan lisää tyyppejä. Sitten jos mä saisin vielä valittua yhden näistä kavereista. Mulla ei enää psykiatreja. Rip. Sitten palkataan uusi. Koska se mun kirurgi oli samalla psykologi. Niin. Tai psykiatri. Onkohan mun... Nää... Joo, ne on kaikki 100%. Tää on tehnyt kaikki työt. Ole hyvä, sait potkut. Tosiaan tää on myös sellainen huone, että tää laskee vähän enemmän onnellisuutta kuin nämä muut huoneet. Mä oon huomannut, joskin ei niin paljon, mutta sitä varten nämä hoitajat, jotka on tuossa huoneessa, niin vaatii välillä vähän palkankorotuksia. Tällä kertaa syy oli se, että siellä ei ollut lämpöpatteria. Mä olin unohtanut sen sieltä. Ja sitä rupee vituttaa. Silloin tulee ne sininen naama sen yläpuolelle. Se tarkoittaa sitä, että silloin on tosi kylmä. Ja silloin vielä kylmä, vaikka silloin se lämpöpatteri, se lämpenee vasta. Tässä muutettiin näkymätön kaveri niin näkyväksi. Se on tosi paha sairaus, kun on näkymätön, niin se pitää hoitaa ehdottomasti. Samoin kuin tää kieli. Ja nyt tää mun toinen kirurgi on jossain. Se ei osaa tulla tänne nää, vaikka sinne venaa-tyyppi. Ja silloin paha mieli, sille tulee tollanen pilvi, joka sataa vettä. Se yläpuolelle, koska se on surullinen. Mut nyt se on taas iloinen, kun se hoidettiin. Siellä chatti on kysynyt, ootko hyvä tässä pelissä, niin... Tää on sellainen peli, josta Speed Demos Archiveissa niin oli hauska kommentti, joka on myös hyvin osuva kommentti, että kaikki, jotka on pelannut tätä, tykkää tästä pelistä, mutta kukaan ei ole tässä hyvä. Ja mä uskon, että se pitää paikkaansa, kukaan ei ole oikeastaan tässä pelissä hyvä, että mä oon nopea tässä pelissä, mutta sit se taas kysymys, että mitä tarkoittaa hyvä, niin se on sitten kysymys erikseen. Mäkin teen paljon virheitä varmasti tämän runin aikana, niin mä sanoin, että mä en oo hyvä, niin sitten mä en oo ainakaan jinksannut itteeni. Ja katsotaan voittoehdot, ne on kaikki kunnossa. No sieltähän se tulikin. Ja sitten seuraavaan kenttään. Nyt mä laitan ajan hitaalle alussa. Sitä varten, että tässä se on tarkoituksenmukaista. Mä haluan saada researchit ennen kuin mä laitan ajan päälle. Koska se kusee mun nilkkaa muuten vähän myöhemmin. Vaikea löytää oikea valikko. Kaikki kureen. Tää osaa kaiken. Valitettavasti se ei oo konsultti, mutta good enough. Nää nyt ois voinut säätää vähän hiljaisemmalle, mutta meni jo. Doctor required
Mä rakennan tää sairaalan. Tää alku on kaikkeen... Oi perse. Kaikkeen hektisin, jos niin voi sanoa. Sitten sen jälkeen on vähän enemmän aikaa siemailla kahvia ja mitä ikinä hospital administrator tekeekään. Tough room. Ja joku on purjonnut tonne lattialle. Sinne laitetaan, palkataan tollanen vanhus haravoimaan, niin se haravoi ne kaikki purjot pois. Aha. Mä luulin, että mä painoin GPtä, mutta... Tohon menee hyvä. Joo, keskelle lattiaa kaikki lämpöpatterit, noin kaunista. Huoneessa sille ei oikeesti väliä, missä kohtaa se. Mä yritän laittaa paikkoihin, missä mä näen ne, että mä näen, jos jossain huoneessa ei ole. Oi, konsultti. Onkohan mulla? Joo, mulla on kaikki ne. Sitten kaikki vaan rukkeihin. Niin sitten mä tapan näitä vähemmän näitä kavereita näillä mun rohdoilla. Nyt on 88% efficienttää mun rukki tähän paikkaan esimerkiksi. Niin sit se prosentti paranee siitä niin kun mä teen näitä paikkoja. Itse asiassa mä halusin tehdä tän tänne. Missä helvetis? Se olisi ihan hyvä, että nää hoitsut ois jossain. Tai mun muu henkilökunta, että ois ihan positiivista. Sitten laitetaan nämä prosentit. Ollaan 10% varmoin hoidosta. Niin. Ja täällä tapahtuu taas tämä paska. Mä annan sille potkut. Toivottavasti se ei kostaudu hirveästi. Mitä nämä tyypit tekee? Miksi te... Never happened before. Ja nyt se haluu palkankorotusta vielä. Yes. Tää sairaala rupeaa olemaan valmis. Nyt mä tarvitsen vaan vähän rahaa ja pikkasen hospital-value. Ja hoitaa sänkyy elämänsä edestään. Sitten se vähän näytti. Ehkä se on tää mun patteri on niin retardissa paikassa, että se ei voinut uskoa sitä. Ja siksi se suflas siellä. Mä en pysty tarttuu tähän jostain syystä. Yleensä mä pystyn tarttuu noihin lämpöpattereihin. People are incredibly annoyed on how you managed the hospital and I can't blame them. Tää on hyvä tää tohtori tässä, kun se fleimaa jokaisessa paikassa. Aina kun on mahdollista, niin se vittuilee sulle. Harvemmin sillä on positiivista sanottavaa. Tää kaveri ei yhtään tyytyväinen. Laitetaan se... tuolla on yksi ylimääräinen patteri ilman, koska... Tosiaan, jos siellä on 2 lämpöpatteria, se on liikaa ja sitä harmittaa yhtä paljon kuin että sillä ei olisi lämpöpattereita ollenkaan. Se pitää olla lämpötila, pitää olla just right. Eiks mulla oo psykiatri? Niin se oli se psykiatri, niin mä potkin sen hemmettiin. Se oli mun psykiatri kanssa. Se on sit sellainen juttu, että kuukauden vaihteessa tosiaan tulee uutta henkilökuntaa, niin sitten pystyy palkkaamaan. Jos sieltä... En ole tietenkään kukaan niistä ei psykiatri. Ja tää ei tiedä. Sillä on pitkä kieli ja nää ei osaa diagnosoida sitä, että... Mikähän täällä mahtaisi olla?
Okei, mä ehkä kärjistän vähän tässä, koska se sanoo what type of. Eikä että what. Eli ne ei vaan tunnista sitä, että minkä tyyppinen se Slack-tong on sillä. Toi oli ihan järkevä palkankorotusvaatimus. Joo, mulla ei ole psykiatria tässä sairaalassa ja ei tuu olemaankaan. Terve tippikata. Miten mulla on vaan 4 tohtoria? Ehkä mä oon potkinut niitä vähän turhaan paljon pois. Hoitsui mulla on liikaa. Heitetään 1 pois. Kaikki laitetaan siivoamaan vähän ahkerammin. Potkitaan nämä huonot tohtorit pois, kun siellä on konsulttia tarjolla. Oisko nyt? Ei tietenkään psykiatri. Tää on 3 tyyppiä, jotka haluaisi psykiatri, kun niillä on toi kysymysmerkki ja kello siinä yläpuolella. Niin. Huono keissi. Tosiaan kuukauden vaihteessa tulee lisää henkilökuntaa aina tarjolla. Ja ne ei oo RNG siinä mielessä, että niin kun se, että mitä sä oot ostanut aikaisemmin vaikuttaa. Sä pystyt siis rekonstruktoimaan täsmälleen sellaisen setupin, mitä sä haluut, mutta se vaatii hyvin paljon tarkkuutta, koska ne menee itsestään pois. Ja sitten se, että sä palkkaat yhden sedän haravoimaan, niin saattaa vaikuttaa siihen, että minkälaista henkilökuntaa tarjolla. Ja mulle psykiatri ja mä otin tän vastaan. Rip. Joo, nyt kuolee 4 tyyppiä sit seuraavaksi. Niin se, että sä palkkaat sedän haravoimaan, niin se saattaa vaikuttaa 2 kuukauden päähän. Ja ei setiin, vaan se vaikuttaa nimenomaan tohtoreihin. Tai muuhun henkilökuntaan, mitä on tarjolla. Noin, kaikki kuolee. Noin, sieltä tulee manaa ja se se ei nyt näkynyt hirveän hyvin, kun siinä oli toi seinä, mutta tästä ei tule mikään maailman paras aika, mutta tähän kenttään meinaa. Mutta sille ei oikeastaan väliä, näillä ekoilla kentillä ei ole juurikaan väliä. Ja mä tapoin jonkun. Nyt mulla on 2 kirurgia taas. Ai niin, se tyyppi ei enää oo tuolla tutkimassa. Pikku vikoja. Laitetaan se tutkimaan, niin koska tosiaan noi mun lääkkeet, mitä nää mun nurset on antanut tuolla, ne on tappanut vähän porukkaa sitä varten, että mä en oo noihin rukkeihin laittanut tutkimusta. Tehdään se. Ja tänne on jono, mutta se toinen kirurgi on jossain täällä tutkimassa. Laitetaan se kirurgoimaan. Hei, kirjatyyppi. Noin. Nyt mulla on taas henkilökunta, jota mä tarvitsen. Tai mä en tarvitse enempää. Ja sitten potkitaan nämä tyypit pois tästä huoneesta, että niitä ei rupea harmittaa se, että ne on leikkaussalissa. Okei. Sitten heitetään. Näiden pitäisi riittää. Ei riitä. Niin joo, mä en oo rakentanut yhtä huonetta tässä näin, mitä mä oon monesti rakentanut. Mitähän tekisi sillä? Tehdään tänne tällainen research departmentti. Niin. Saadaan hospital-value. Itse asiassa mä tein tässä tyhmästi. Noin.
Kato nää siivoojat, niin siivoojasedät niin menee paikkoihin, missä on tyhjää lattiaa, joissa on huoneita, niin nyt ne olisi tullut tänne näin, ja sitten ne olisi ollut seikkailemassa täällä. Sitten ne olisi valittanut siitä, että niillä on liian kylmä. Ja sitten ne vaatii palkankorotusta. Niin nyt nämä juoma-automaatit estää se, että täällä ei ole paljon pinta-alaa, mille ne halus mennä. No, täytyy sanoa, että tää ei ole mikään maailman paras sairaala ollut nyt. Nyt menee ihan hyvin nää. Kukaan noista ei kuollut. Tosiaan tässä on vielä sellainenkin juttu, että mä haluan potkia nää kirurgit tuolta leikkaussalista just tolla tavalla. Just tolla tavalla, että mä muokkaan tätä huonetta, enkä sillä, että mä siirrän niitä, koska jos mä siirrän niitä manuaalisesti, niin sitten ne saattaa hajota ja sitten tää peli saattaa kaatua. Tässä on paljon hauskoja glitsejä tässä pelissä. Ja suuri osa glitseistä liittyy kirurgeihin. Kas se, että kun se kuuluttaa näistä kirurgeista, että niitä tarvitaan, niin se kuuluttaa se aina 2 kertaa. Ja täällä on meidän siivoojasetä eksynyt väärään paikkaan. Se kuuluttaa 2 kertaa sitä varten, että siihen tarvitaan 2 henkilökuntaa. Mikä on sinänsä ihan loogista. Ne ei oo koodannut sille omaa toteutusta, että jos puuttuu 2, niin pyydä 2. Vaan ne kuuluttaa 2 kertaa. Ja sit odotetaan tätä rahaa, me tarvitaan 50 tonnia pankkiin, niin sitten meillä on winning conditionit. Tässä on mennyt jonkin verran nytten ylimääräistä aikaa tässä tasossa sitä varten, että mulla oli tosiaan se ongelma, että mulla ei ollut kirurgeja ja ei ollut kirjatyyppejä. Niin vähän oli huonosti hoidin sen tilanteen, mutta edelleenkin korostan sitä, että tämä kenttä ei oikeastaan ratkaise mitään. Ja siinä kuoli taas tyyppi. Mut se maksoi mulle rahaa silti, joten mä en oo hirveän surullinen. Vähän sen surullinen vaan. Tää kaveri menee tänne. Ja tosiaan silloin kun nämä kaverit hoitaa jonkun potilaan, niin silloin niiden onnellisuus kasvaa. Koska se on kiva, että tuli hoidettua ja se tyyppi selvisi hengissä. Potkitaan tällaiset noobit pois mun sairaalasta. Mun sairaalasta on pelkästään konsultteja. Ainakin melkein. Joo, tää on jenkkisairaala. Money Salted Matters. Tää kaveri ei oo tyytyväinen se työolosuhteisiin jostain syystä. Noniin. Okei, nyt mulla pitäisi olla winning conditionit. Tosiaan kun tää laite savuu, niin se on lähellä, että se räjähtää. Ja sit jos se räjähtää, niin silloin sitä huonetta ei enää ikinä pysty poistamaan tai käyttämään. Niin se on hyvin tavoiteltavaa, että mikään laitteesta ei räjähdä. Ja sit tosiaan myös se henkilökunta siinä huoneessa kuolee, jos se laite räjähtää. Sitten tässä on quick save, quick load mekaniikka, jolla mä vähän vältän niitä. Sitten kun myöhemmissä kentissä tulee maanjäristyksiä, niin mulla räjähtää laitteita. Niin mä vältän ne sitten sillä. Okei, ja tämän kuukauden lopussa niin pitäisi tulla voittokirje. Toi ääni on se kuoleman ääni, että kohta räjähtää. Niin nyt mä painaan, että tulkaa helvetti korjaamaan tämä huone. Mut sit se setä, joka vois korjata sen, niin seikkailee täällä tyhjässä paikassa. Jostain syystä. Koska siellä on kylmä, niin sinne on hyvä mennä ja sitten voi vaatia palkankorotusta. Tosiaan nyt on ensimmäinen kenttä, jossa voi tulla maanjäristyksiä. Mä laitan ajan hitaalle, että mä saan kriittiset hommat käyntiin ennen kuin mä aloitan tätä kunnolla. Tuska. Se ovi pitää laittaa tosiaan tohon kohtaan, että tää mahtuu tähän hyvin. Ja sitten
Noin. Se on vaikea painaa oikeita nappulaa. Yes. Ja tosiaan tässä kentässä aloitetaan 3 tällaisella konsultilla, jotka on sellaisia pro-tyyppejä. Tää on oikea kohta, yes. Väärään kohtaan meni ovi. Tosiaan mä oon suunnitellut nää aika tarkkaan, että miten mä laitan nää huoneet. Mut mulla on ne suunnitelmatkin tossa auki, mut mä en katso niitä, koska mä muistan nää aika hyvin ulkoa kuitenkin. Joskin nyt mä en oo ihan varma, mihin mä haluan tän huoneen. Mä haluan se todennäköisesti tohon noin. Ja nyt siihen tuli ikkunakin. Ikkunoita ei tosiaan tarvita, niistä ei mitään hyötyä. Sitten vardi tänne. God. Kiitos. Mä rakennan tää sairaalaa ja sitten mä pystyn taas juttelemaan enemmän. Joo. Nyt on tullut tehtyä virhe tässä pelissä. Itse asiassa mun on pakko palkkaa vielä, kun näitä on olemassa, näitä keskivertolääkäreitä. Tosiaan tässä kentässä mä en pysty näköjään enää hoitamaan noita tyyppejä, jotka tarvitsee kirurgisia toimenpiteitä. Että mä unohdin sen, että mun pitää pysäyttää aika marraskuun, vaan helmikuun 1. päivä, että mä saan se kirurgi sieltä. Ei se mitään. Se ei oo maailman suurin menetys. Sitten laitetaan äkkiä lämpöpattereita, ettei näitä tyyppejä rupea harmittaa liikaa. Tonne, sinne meni 2 näköjään, otetaan se toinen pois kohta. Hyväksytään kaikki vippiläiset. Noin, nyt jos ollaan 0% varmoja tästä hoidosta, niin hoidetaan. Koska tässä kentässä tosiaan, tää on siitä erikoinen, tässä ei yksinkertaisesti tuu sellaisia tonne palkattaviksi sellaisia tohtoreita, joilla olisi taitoja. Et tulee vaan tollasia noob-junioreita. Nyt näyttää ikävältä, koska se mun psykiatri Rage kuittas äsken. Oh god. Ja tässä ei tosiaan pysty palkkaamaan psykiatria tilalle, että mä teen sillä tavalla, että mä palkkaan näitä noobeja, koska sit mä saan vähän vaihtuvuutta tähän pooliin, mistä tulee näitä tohtoreita. Sieltä tulee joskus kunnollisia. Siis mä annan näille potkut, koska mä en oikeesti halunnut näitä. Tarvitsen lisää farmasiin. Koska sieltä tulee paljon tuollaisia tyyppejä, jotka tarvitsee näitä justiinsa nyt. Ne kaikki jonottaa tohon huoneeseen, koska ne ei tiennyt, että tämä huone oli olemassa. Tää olisi pitänyt tehdä vähän aika sitten. Nyt on paljon ongelmia tässä kentässä. Niin on vähän keskittyminen herpaantunut siitä.
Tässä on hauska tällainen feature, että tällä pystyy poistamaan nämä hiirenkolot näillä esineillä. Niin mä teen sitä monesti, koska sitten ei oo hiiriä ja ne hiiret ei kasvata ikävyyttä yleensä. Tai ei kasvata viihtyisyyttä ne hiiret yleensä. Noin. Nyt ei oo enää hiiriä. Oi, superhoitaja. Tosiaan joku kysyi chatissa vähän aika sitten, että mikä ero on konsultilla ja normitohtorilla. Ja normitohtori juoksee ihan saatanan nopeasti, niin kuin tämä kaveri tässä näin. Ja sitten kanssa tekee vähemmän... Tässä niin, konsultti juoksee saatanan nopeasti ja tekee vähemmän hoitovirheitä. Et se on niinku se tärkein asia. Mitä hittoa täällä tapahtuu? Miksei mitään tapahdu? Ja nyt tulee maanjäristys. Mut nää ekat on sellaisia, että nää ei kiinnosta kiviäkään. Nää ei tee oikeastaan vahinkoa. Mut ne aiheuttaa se, että on vähän vaikeampi kontrolloida asioita sen aikaa, kun ne on olemassa. Nää haluu palkankorotuksia. Mutta joo. Mä teen sillä tavalla, että mä palkkaan taas näitä noobeja ja mä toivon, että sieltä tulee kirurgi tai psykologi seuraavan kuukauden alussa. Katsotaan. Ei. Joo, ei voida hoitaa. Tää on sinänsä ihan hauska mekaniikka, että mä annan toivoo näille junioreille, että ne sais viimein työtä ja sit mä potkin ne helvettiin mun sairaalasta heti kun kuukausi on vaihtunut. Tää siis niinku ennen kuin kuukausi on edes vaihtunut. Täältä muuten puuttu tällainen. Ei me tarvittu vessoja oikeesti tässä talossa. Koska... Joo, mut puuttuu tää juttu, jossa pätsätään nää tyypit, joilla on siteitä. Ei tuu psykologia eikä kirurgia, se on vähän kurja juttu. Lisää superhoitajia. Mä potkin tän huonon pois. Tällä ei oo lämpöpatteria, se ei ollut tyytyväinen. Ja tosiaan lämpöpatterien suhteen niin nää... Okei, siellä oli jo. Nää käytävät ja huoneet on eristetty toisistaan. Että jos huoneessa on 1 000 000 lämpöpatteria, niin silti käytävällä ei tunnu missään. Vois keskittyä peliin ja tehdä se, mitä mun piti tehdä näillä diagnooseilla, eli tänne tulee skanneri. Mä halusin oikeastaan sen oven tähän kohtaan, niin mä saan tän paljon kätevämmin. Näin. Niillä on lyhyempi matka. Tulipas palkattua huono setä haravoima. Annetaan sille potkut saman tien. Sekin tarvittis tätä psykiatriin, mutta mulla ei oo psykiatriin. Rippistä. Maksetaan velat pois. Ilmankos nää on niin vihaisia mulle, kun... Tästä huoneesta puuttuu lämpöpatteri. Kyllä muakin harmittais, jos tuolla henkilökunnan huoneessa niin olisi aina kylmä.
Nämä on sellaisia asioita, joita mä tietenkin itekseni harjoitellessa aina löysin. En nyt aina, mutta melkein aina. Lol. Se leikkasi se kielen puoliksi irti ja sit mä annoin sille potkut, niin se lähti menee. Laitetaan tää diagnosoimaan, niin sit saadaan hyviä diagnooseja. Se on konsultti kuitenkin. Not my problem anymore. Niin siis se pääräjäytysjuttu tosiaan, jos niillä on liian iso pää, niin sit se pitää räjäyttää, koska se on tosi luonnollista. Ja kaikki laitteet korjataan sillä, että joko niitä hakataan vasaralla tai sitten hitsataan vähän se hitsauspiipulla. Tuo oli muuten jännä, tää banaanikuori muuttui hiirenreijäksi. En nähnyt aikaisemmin tota. Oh! Psykiatri! Kaikkein huonoin mahdollinen psykiatri, mut silti psykiatri. PogChamp. Mä mietin, että pystyks mä pystyisin tekemään tällä tavalla, että mä laitan tätä tähän. Noin. Niin mä saan tähän tilaa tällaiselle training-huoneelle. En mä tiedä kyllä, onko se vörtti. Se ei välttämättä ole vörtti. Mä laitan sinne vaan farmasiin. Mä en tosiaan halua rakentaa näihin muihin rakennuksiin hirveästi mielelläni. Sitä varten, että sitten mun on vaikeampi kontrolloida ja mikromanageroida näitä asioita. Jos ne on hajantunut. Tässä kuitenkin voi ostaa näitä paikkoja. Mä ostan ne muut paikat nytte. Niin mä saan tää win conditionin melkein. Vielä 12 tonnia pitäis saada. No tehdään sillä tavalla, että tänne tulee X-ray. Tälleen se on optimaalinen. No. Tää on hyvä, kun tää seisoo tässä. Ja tää tyyppi vaatii hoitoa täällä. Ja sille en siirry tähän toiseen huoneeseen. Ei oo mun homma. Niin tässä oli se ideali oikeastaan, että tähän mä halusin mieluummin GP-huoneen. Jos mä saan diagnosoitaa näitä nopeampaa. Come on. Joo, tässä pelissä voi tosiaan kouluttaa niitä tohtoreita, mutta se ei ole yleensä vörtti. Mä oon vähän tyhjä, kun mä otin tää hätätapauksen, kun mulla ei kahta kirurgia. Tuossa kidney beans vaatii kirurgin. Niin. Yksi asia, mitä mä olisin voinut tehdä paljon paremmin, on se, että mä laitan tää kaveri tänne. Ja nyt tää haluu mennä tonne noin aivan väkisin. Laitteet räjähtää. Se kuulosti siltä. Voi, jumalauta, ei oo toista kirurgia, älä mene sinne. Ja niin se... Pois sieltä! Mitä helvettiä tää tyyppi tekee? Ei, sinne ei oo kukaan menossa! Mene pois! No kiitos. Se kirurgi halus ihan väkisin sinne leikkaussaliin. Vaikka ei toista kirurgia. Niin. Tosiaan leikkaussaliin tarvitaan 2 kirurgia, muuten ei onnistu leikkaus. Nyt on just se tilanne, että mulla ei ole riittävästi valuea, vaikka mulla on riittävästi valuea. Eli mun pitää ostaa vielä jotain pientä. Jotain tonnin arvosta. Tyyli tehdään tänne tällainen
viritelmä. No ja nyt ne siivoajasedät ei pääse tonne noin, niin nyt ne ei mene sinne. Ei voida edelleen hoitaa kidney-biisiä. Siivotaan yhdet hiirenkolot sieltä taas pois. Missähän se muu nuubi... Miksi se menee tonne? Mulla on tosiaan tulossa... Oho! Tää räjähtää muuten tästä maanjäristyksestä, jos mä en ois korjannut sitä. Tosiaan, täällä on tää strengthi ja sitten on times just tuolla alhaalla. Niin, jos se times just menee se strengthi yläpuolelle, sit se saattaa räjähtää. Se laite. Niin, sitten voi replaceaa hardwarein, niin silloin se strengthi palautuu takas siihen mitä se oli kun se laitteen nosti. Ja sitten silloin kun nämä siivoajasedet käy korjaamassa, niin silloin ne kans korjaa se strengthi täyteen. Mutta se strengthi putoo aina 1 tai 2. Sitä varten pitää tehdä replace hardware aina väliin. Se on hyvä kun tää kuuluttaja sanoo tässä kohtaa Warning earthquake imminent. Kun se on mennyt jo. Kun se välillä nukahtaa se tyyppi tuolla. Ja sit se rupee huutamaan ihan täysin. Pitäis hoitaa vielä 60 tyyppiä. Niin sitten tää kenttä olisi siinä. Olisi varsin positiivista, että mulla olisi se toinen kirurgi, niin sitten mä olisin jo voittanut siinä kohtaa. Taas se mun juniori on jossain. Mä en ymmärrä miksi se aina menee tonne. Tää ei oo yhtään tyytyväinen. Miksi sinne meni toi mun huonoin? Rip. Mulla oli tosiaan mun huonoin hoitsu siellä, niin se hoiti liian hitaasti noi hommat. Ja sitä varten yksi kuoli. Potkitaan se huono menee. You're fired! Saiskohan näistä kuulokkeista jostain ääntä vähän hiljemmalle? Tosta. Jes. Meinaa rupes pikkuhiljaa ärsyttämään se, että on aika kovalla nuo äänet mun korvissa. Vielä 24 potilasta pitäisi hoitaa. Tosiaan jos ne kirurgit ja psykiatrit olisi ollut alusta alkaen, niin tää olisi ihan eri kenttä ollut. Mä en keskittynyt siihen alussa riittävästi. Mikä helvetti täällä on? Tosiaan nää välillä on vähän hölmöjä nää henkilökunnat. Ne ei mene muihin
muihin huoneisiin, vaikka heidän huoneessa ei ole ketään. Mitähän tästäkin tulee?